Nämä tässä, naiset herrat, on Laserdisc soitin Pioneer CLD D925, vai mikä tämä oli malliaan. Se näyttäisi olla muuten todella hyvän oloinen soitin, mutta siinä on semmoinen pieni ongelma. Tämä ei toimi. Virrat tulee ja napit ei reagoi yhtään mitenkään. Tämä oli lahjoitus tuolta Acemanin kautta sitten. Katsoja Acemani siitä, terveisiä sinne ja kaverille kanssa. Se tuli sitten taloon 3-4 vuotta, jossain joululähetyksessä oli tämän unboxaus ja helvetin monen laserdisc-filmin kyllä, että pistän linkkiä tuohon kuvaan sitten, että jos haluatte tämän jälkeen mennä katsomaan senkin videon, sen pitkän unboxaus-video. Mutta tosiaan tällä nyt en oo mitään oikeastaan tehnyt, koska kävin parista Tampereen keskustan elektroniikkahuollosta kysymässä, että onko tälle tehtävissä jotain, mutta molemmista sanottiin niin, että ei mielellään ota tällainen vanhoja laitteita kyllä niin kuin sillain tarkastuksella, että voi olla pieni juttu tai sitten voi olla helvetin iso juttu, eikä ne pysty tekemään mitään. Että niillä on varmaan ihan kädet täynnä kyllä niin kuin tekemistä sitten kuitenkin. Se on ihan ymmärrettävää kyllä, mutta tämä tässä on Pioneer CLD1750 laserdisc-soitin ja tämä on uusinta uutta, kuulkaa, 92 vuoden Pioneer-mallia. Tämän sain jälleen kerran lahjoituksena sieltä sieltä Arille terveisiä täältä Videospace-toimitoista. Ari on mun työkaveri ja hänellä on ollut tämmönen 20 vuotta kellarivarasto häkissä, että tää tuli jostain, mä en muista mistä se tuli joskus aikanaan puheeksi, ja sitten sanotaan, tuus hake vaan, että jos sulla on oikeesti tekemistä, jos sä teet tämmöisellä laitteella jotain, niin tuu vaan hakeen kuule, että ei mitään. Ja eilen kävin siellä sitten noutamassa tämän, sitten sain velipojilta kyytiä tällä ja nyt se on tässä ihan alkuperäisessä pakkauksessa on vielä, että eiköhän katsota, minkälainen laite tässä on kyseessä ja unboxataan se ensin ja sitten mennään katsomaan, toimiiko se, ja pyöräytetään muutamat Laserdisc-filmit tuolta meikäläisen kokoelmasta sitten ja katsotaan, miten tämä kehrää. Tämä teippi auki sitten, joo. Katsotaan. Noin. Ai. Meillä on ohjekirja muoveissa vielä. Fucking fantastic. Oi. Täällä on pari laserdiskiäkin kyllä. Ui juman kautta. Fifth Element on pistetty tänne pakettiin. Joo, näistä ei ollutkaan mitään puhetta Arin kanssa. Mä en tiennyt, että onko näitä filmejä täällä ollenkaan. Tää on iloinen yllätys. Fifth Element on tosiaan siinä. Sitten meiltä löytyy, ai saakeli, Top Gun Widescreen AC3 Editionilla. Mä oletan, että nää kuuluu tähän lahjoitukseen. Ari voi sanoa sitten, että tuon nää takaisin, jos ei. Ja sitten sieltä löytyy, ai juman kautta, Star Trek First Contact, Fist Contacti siitä. Yksi parhaimmista kyllä Star Trek-leffoista kautta aikaan kyllä. Kyllä on tässä kyseessä ja Videscreen Edition, sekin näyttäisi olevan ton pakkauksen perusteella. Tutustutaan näihin sitten tuota pikaa. Mutta nyt sitten, tässä on kaukosäädin. Hienosti on säilytetty kyllä. Kaukosäädin on totisesti battereita unohtunut sisään. Oi, ne voi olla hapettuneita. Nytten täytyy vaihtaa. Mutta kaukosäädin näyttää tosiaan tältä. Siellä on tuollainen hakupyöräkin, mikä on ilmeisesti tälle laitteelle semmoinen, tai Pioneerin tätä mallia, mihin se tuli uutuutena sitten sen verran, mitä arvosteluja tuossa lueskeli. Ja sitten, no niin, Kraken on vapautettu. Eli tämän näköinen laite on kyseessä Pioneer CLD1750. En sen verran en ole asiantuntija, mä en tiedä. Tää ei ole varmaan niin hyvä malli kuin toi, mikä oli tässä rikkinäisenä, mutta hakupyörä löytyy. Ejected plate, kaikki löytyy siitä. Ja liittiminä meillä on tässä sitten. Totta kai skartit löytyy, in-out 1 ja in-out 2.
Sitten video out, audio out, normaalit RCA:t on. Sitten semmonen, mikä tässä on uutuutena semmonen tässä, niin tässä oli ilmeisesti tää digitaalinen ulostulo sitten. Tässä on digital out sitten, mutta näitä mä en nyt oikeastaan varmaan tässä käytä sitten millä lailla vaan niin kun, mä vaikka tämä ihan RCA-piuhilla pelaan sitten tämän. Huom, ei ole mitään tietenkään HDMI:tä, sitä ei ollut vielä keksitty silloin, ja eikä Super VHS:ääkään sitten. En tiedä, oliko se yleinen liitin laserdiskeissä Super VHS. Mutta tämän näköinen laite siinä on sitten kyseessä, ja nyt mennään katsomaan, toimiiko se? Oi, oi, oi. Okidoki, kytketään tää kaunotar sitten. Hei, yes. Eli pistetään tää nyt ihan ekaksi tähän lattialle. Ja totta kai ensin liitetään tämä RCA-piuhalla. Se, mitä mä ajattelin kytkeä tän, niin on ton vahvistimen kautta sitten ton telkkariin, koska telkkarissa nyt ei ole enää näitä analogisia liittimiä, niin vahvista tätä täytyy käyttää. Sinäyskarttia, mutta tässä on sitten kuitenkin nämä RCA:t ja ne menee valmiiksi tuonne televisioon, joten nyt sitten RCA:t ihan ekana kiinni, eli yksi kuvalle ja yksi molemmille stereoäänikanaville. Se on siinä jämpti. Sitten luonnollisesti tarvitsemme tähän laitteeseen myös virtaa, joten töpseli. Chick kiinni. Katsotaan sitten, meneekö tää tästä päälle. Jep. Näyttäisi siltä, että napit toimivat tässä laitteessa. Ja juuri äsken vaihdoin tähän kaukosäätimeen sitten patterit, niin painetaan eject. Yes. No niin. Luukku on auki ja ensimmäisenä tänne ahnaaseen kitaan juntataan. Pistetään tästä kuule ihan testin vuoksi. Star Trek, joka siis tuli sitten tuolta samasta paikkaa kuin levy, niin ykköspuoli Star Trekistä sisään ja antaa palaa, juntataan se tolla. Noni. Sitten seuraava tärkeä asia on tiedustella, näkyykö tässä kuva. Play painettu, herranjestas, toimiiko tämä, näkyykö, kohta pitäisi tulla Star Trek ruutuun, oi oi, jotain tapahtuu. Play A side, Searc 0, näyttää, ui, kyllä, THX ääni, hieno logo tulee sieltä. Mä kuulen luulen, rakkaat katsojat, että nyt meillä saattaa olla voittaja käsissä. Paramount sieltä paukahtelee. Hypätäs chapteri, hypätäs kunnolla oikein, vaikka 7. chapteri. Vähän aikaa etsii. Noniin, kyllä, siellä. Siellä kuule Picard kalju välkkyy ja sitten data menee siellä. Tietysti kuva nyt kun se tulee RCA:n kautta, niin se ei ole todellakaan paras mahdollinen, mitä analogisestakaan laitteesta on saatavilla. Mutta valitettavasti mulla nyt se on ainoa optio tässä tällä laitteella ja tällä vahvistimella sitten, että paras varmaan niin kuin olisi, mitä näistä saisi irti, niin olisi varmaankin Super VHS-kuva sitten. Mutta laserdiskissä on se juttu, että siinä on kahta erilaista formaattia kuvassa. Eli sitä sanotaan perusformaatti, tai mikä yleinen on formaatti, niin on semmoinen kuin CLV, eli Constant Linear Velocity. Tarkoittaa sitä, että se on Extended Play, ja yhdelle puolelle näin ollen mahtuu about tunti matskua. Eli näin ollen, koska Star Trek on, mä en muista, 112 minuuttia, niin silloin se joudutaan kääntämään siinä about tunnin kohdalla. Eli nyt sitten mentäisiin seuraavalle puolelle sitten, kun käännetään tosta. Sitten se toinen formaatti on tässä semmoinen kuin Constant Angle Velocity, mikä on sitten vaan puoli tuntia per puoli. Ja kuvanlaatu ainakin siinä pitäisi marginaalisesti olla parempi siinä CAV:ssa, Constant Angle Velocity. Ja siinä on myös pysäytyskuva sillä, että näkyy niin kuin pysäytyskuva. Tässähän jos me pistetään tavallisessa tai CLV-levyssä pistetään pysäytyskuva päälle, niin se näyttää tältä.
Okei, tietysti se, että nyt se vetää mustas, koska tuossa mun vahvistimessa on semmoinen saakelin kuvan suojelutoiminto, että se, jos vähän räpsähtää se kuva, niin se vetää heti mustaksi. Okei, mutta tältä näyttää pausekuva laserdiskillä CLV-formaatissa. Sitten mä näytän teille vielä kelaustoiminnot. Tässähän on tämmönen cool, sika cool, tämmönen hakupyörä. Niin haetaas tällä hakupyörällä sitten. Nyt se kelaa asia, mutta mitään ei tietenkään nää. Mä veikkaan, että mun toi vahvistin saattaa peittää sen. Joo. Joo, tässä tulee itse asiassa nyt ei justi mun suosikkikohtaus tässä filmissä. First Contact, joka on siis mun mielestä parhaimpia Trekki-filmejä, niin se on tää, kun ne menee sinne Enterprisein kannelle, mutta ettei mulle taas tuu sakelin copyright violation sakelin sakutusta, niin mä en nyt viitti kauheasti tätä filmiä näyttää. Tää toimii, Star Trek toimii, First Contact toimii, Laserdisc toimii, pysäytyskuva toimii, hakupyörä toimii, kaukosäädin toimii. Ai saatan, tää on melkein kuin elämän ilo, melkein! Mutta vaihdetaan vielä sitten levyä ja katsotaan seuraavaa levyä, Top Gun. Niin tämähän on tämmönen hieno, supersiisti special edition, niin tässäkö taisi olla sillä, että tässä oli tää toinen puoli, oli tällä kavilla, vai oliko se tuossa Fifth Elementissä? Ei, kyllä nämä molemmat puolet on CLV. Katsotaan nyt silti piruuttaa vähän Top Gunin kakkospuolta sitten. Ai ai, kakkosta. Kakkonen on ykkönen. Eikös juu. Mutta nämä on kyllä ihan omaa luokkaansa kyllä nämä, mun mielestä nämä laserdiskin nämä kannet, kun nämä on tämmöisiä LP-kokoisia tosiaan. Että tässä on paljon tarttumapintaa ja semmoista, mitä ihailla sitten niin kuin syksyisinä iltoina. Sit playlle ja katsotaas mitä se huippujäni sanoo. Top Gun, huippukani, Top Gun. Joo. Play, Site B. Ja nää on NTSC:tä ja tässä justiin tässä Pioneer, tässä mallissa mikä, oi saatana mikä jysähdys. Pioneer CLD 1750, niin mitä mä arvostelua katsoin, niin ilmeisesti tässä mallissa oli natiivisti tää NTS ja PAL-konversio. Ihan niinku ekoja, mitä näissä tässä hintaluokassa oli sitten, että toisin sanoen pystyy katsoa jenkkiä ja eurooppalaisia levyjä sitten nonne. Kyllä se näkyy. Ei taaskaan viitti näyttää ihan kamalasti, ettei taas tuu jotain copyright-paskaa säätä. No. Mutta jos nyt zoomaa tohon, niin huomaa, että kuvassa on tommosta niinkun rakeisuutta ja teknisesti laserdiskihän on vain muutaman sata juovaa parempi kuin VHS, että siihen ei turha mitään niinkun full HD-kuvaa sieltä on haaveilla saavansa. Ja sitten vielä sekin pitää sanoa laserdiskistä, että joo, tässä on tämmönen 16-suhde-nappi, mikä ilmeisesti oli ihan uusinta uutta. Se on tässä kaukosäätimessäkin oli jossain, niin että niin kun sais niin kun, tiedätkö, anamorfista kuvaa. Sen saa niin kun sen ymmärtämään sen, että se on anamorfinen kuva, koska näähän on siis analogisia nämä laserdiskit. Että näissä ei mitään digitaalista, toisin kuin DVD. Niin, että se pitäisi nappia painaa, että se ymmärtää sen 16:9 kuva, niin semmosia levyjä ei ilmeisesti kauheasti valmistettu. Ja oli pari laserdisk-eksperttiä tässä käymässä, oli Aceman ja hänen kaverinsa Seppo, niin pitkät pätkät turistiin näistä laserdiskeistä, niin se oli ihan niinku loppuaikojen juttua sitten toi se anamorfinen laserdiski. Mun ymmärtääkseni Fifth Elementin tää kolmas puoli, elokuvan viimeinen puoli. Tää on Standard Play CAV, Constant Angular Velocity. Niin katsotaas niin, onko tässä sitten mitään eroavaisuuksia tässä KAV-kuvassa verrattuna sitten tohon noin CLV-hen. Tää vähän jännittää, mä en oo semmoista nähnytkään vielä. Että ensin CLV ja nyt sitten KAV. Ui. Side, tunnistaako se sitten, side A, niin joo, että vaikka tää on periaatteessa side C nytten, koska se on chapter 48 sitten.
Joo, okei. Tää pitäisi nyt olla kaavi ja tässä pitäisi pysäytyskuva toimia nyt sitten. Eli nyt mä painan pause. Nyt se värähti. No ei tässä kyllä näy yhtään sen parempaa pysäytyskuvaa. Että mä oon kusetettu saakeli. Entäs kelaaminen? Oho, kelaamisessa näyttääkin näkyvän kuva tällä lailla. On kyllä mahtava, tosi supersiisti kuvakelaus kyllä. Paljon parempi kuin David, no ei vaan. Kyllä, joo, täytyy sanoa, että Fifth Element, niin tässäkin löytyy Fifth Elementistä löytyy tää 4K Ultra HD Steelbook, niin kyllä mä sanoisin, että on siinä ehkä parempi kuvanlaatu kuin tässä tota laserdiskissä, mutta silti 4K Ultra HD ei pysty kilpailemaan millään tasolla kyllä ton paketoinnin kanssa, että tossa on kaksi levyä. Oli ainoa noista, missä oli kaksi levyä toi Fifth Element. Mutta katsotaan vähän lisää, mitä löytyy laserdiskinä. Oi, oi, oi. Tässä on meikäläisen laserdisk-kokoelma tällä hetkellä. Ja näähän kaikki on tullut about tuolta Acemaniltä sitten ja Sepolta sitten. Että se oli se joululahjoitussetti, se oli huikeeta settiä. Mutta lauantaina tulossa lisää. Kerron sitä vähän myöhemmin. Mutta ensimmäisenä, oi saatan, First Blood, Stallone. Malauta, siinä on CLV-levy sitten, varmaankin peruslevy sitten, ja Extended Play on molemmat, ja tässä ei ole mitään mainintaa widescreen-kuvasta sitten, että en osaa sanoa, onko widescreen, ja sitten ihan yhtä mahtava Rambo 2 malalta. No man, no law, no war can stop him. Widescreen edition lukee tässä muuten. Tässä ei lue widescreen edition, mutta tässä lukee widescreen edition. Saattaa olla, että ne on täyskuva. Mutta sitten ehkä yksi maailman ehkä hienoimmista kansikuvista. Kattokaa tätä kaunotarta. Widescreen edition Stallone Rambo 3. Malauta, tää on ihan mahtava. Kuka se italialainen äijä, joka on näitä maalannut, mutta siis se on vittu, tää on niinku ihan top notch kamaa kyllä. Joo. Sitten vähän vaatimattomampi kansi, mutta loistava elokuva Brandon Lee Crow. Sehän tulee, se remake tulee tuossa parin viikon päästä elokuviin. Ai saatana, varmaan pitää Apassin kanssa mennä kattoon se. Niin, mutta, ja on myös se 4K Ultra HD on vielä katsomatta tässä. Että niin, se kiirettä pitää sen suhteen sitten. Mutta joo, huippuleffa, ei nyt niin kauhean upea. Tämä widescreen-levyn tämä kansi. Ja kaavilla mennään koko levy sitten. Että näin. Sitten taas... Digital Sound Edition, High Plains Drift, Letterboxed Edition on tässä kyseessä. Ja täällä on sitten tosiaan tämän näköistä tämä takakansi sitten, Side 1 ja Side 2. Kyllä sen siitä jo tietää, että jos on kuitenkin pitkä elokuva ja melkein 2 tuntia, niin kyllä se vie silloin 2,5 ihan varmasti. Ja oi jumalauta, Jeff Speakman, No Gun, No Knife, Oh No Eagle, Laserdisc, Perfect Weapon. Tää on kans tota Kino Lorberin Blu-ray, mulla on tossa katsomisjonossa. Ja hieno Kenpo taisteluelokuva mieheltä, joka oli vähän niinku Steven Seagal, mutta ei ihan kuitenkaan niin suosittu. Eikä varmastikaan niin kusipää. Sitten tietysti, oi jumalauta, Jackie Chan Protectoria. Jos en ihan väärin muista, tämä oli ihan ensimmäinen lahjoitus, mikä Aceman lähetteli mulle. Extended Play-versio, Protector, Jackie Chan. Ja taitaa olla täyskuva-versio sitten tämä kyseinen versio sitten. Ei tässä ainakaan lue tuossa widescreen-kuvaa missään. Mutta joo, tosiaan en ole näitä kattonut. Mutta siis tämä on Jumalan kautta, tämä on upea. Tämä on niin upea. Ben Hur, ties kuinka monta diskin versio sitten. Deluxe Letterbox Edition. Täällä on sikana kaikkea levylättyä, on kyllä, no tää on kyllä mammuttielokuva, että tässä on 1, 2, 3 levyä, ei herra jumala, täällä on 4 levyä sisällä, 4, 5 levyä, jumalauta, tää on saakeli kuin semmonen babuskanukke, 5 levyä, tää Stanley Kubrickin mammuttielokuva, no kyllähän täällä pituuttakin on melkein mitä 5 tuntia. No ei nyt sentään. No, melkein 4 tuntia varmaan. Mutta sitten vähän ehkä viihdyttävämpi, en tiedä. Brandon Lee, Rapid Fire, ihan mahtava Brandon Lee-elokuva. Kyllä mä sanoisin, että Crow on parempi, mutta
Solidia actionia on kyllä, ja Suomessa kielletty elokuva on kyllä tässä kyseessä, siellä aikanaan siis. Nykyäänhän sitten saa kyllä DVD:nä. Ja CLV-levy sitten on tässä. Ja sitten mun yksi suosikki, oi jumalauta, Brandon Lee. Ja Dolph Lundgrenin elokuvassa Showdown in Little Tokyo. Oi jumalauta. Komea kansi kyllä kerta kaikkiaan. Ei siitä ei todellakaan pääse yhtään mihinkään. Ja sitten on Steven Seagal ja Sigalia. Sigali ensimmäinen elokuva About the Law, tai Suomessa siis Nico. Ja NTSC-levy kyseessä, leikkaamaton versio siis toisin kuin suomalainen vuokrakasetti, mutta varmaankin elokuva, joka Sigali syksystä huolimatta ei kaipaa yhtään esittelyä sitten, niin About the Law. Ja oli tässä toinenkin Sigali sitten, Hard to Kill, man. The star of the Abolau is back. Joo, mä en ole ikinä kauheasti tykännyt tästä kansin designista, mutta I guess it's okay. Jälleen kerran sama setti kuin tuossa äskenkin, että CLV ja peruslätyllä mennään sitten. Sitten on Clint Eastwoodin Heartbreak Ridge. Extended Play, Stereo Processed. Niin, tässä taitaa olla kaksi levyä sitten, kun tää on niin painava. Joo, tää on sen verran pitkä elokuva, että 130 minuuttia, niin ne on joutunut sitten kolmea levyä käyttämään, vaikka olisikin sitten CLV. Mä melkein varmaan voisin veikata, että toi viimeinen puoli tässä on kavina, mutta en voi olla siitä varma. Katsotaan, mitä täällä sanotaan. Ei, kun tää oli ykköslevy. Niin, katsotaan sitten, mitä täällä lukee, että kolmonen. Ei, kyllä se on kanssa, on CLV, Extended Play lukee tossa, että ne ei ole lähtenyt sitä sillä lailla mitenkään kikkailemaan. Sitten on tämmönen, itse asiassa leffa, jonka on vaan kerran nähnyt elokuvateatterissa, Stallone ja Banderas sitten elokuvassa Assassin, ja Julianne Moorekin oli siinä. Muistaakseni oli kyllä aika paska, vaikka tämän oli Richard Donner ohjannut, mutta melkein tekisi mieli katsoa kyllä. Oliko tämä widescreen edition? Kyllä sen lukee widescreen collection, että no, ei mulla kyllä Assassin ole mitenkään muuna versiona, että tämän voisi vaikka melkein katsoa sitten. Vai, no joo, okei, okay. Tämä ei ole anamorfinen, no joo, en tiedä. Mutta ehkä tää siis Asemanilta tullut kaikkein upein collectioni helmini on tässä tämä Criterion Collection 7, minkä mä silloin, oliko se viime kesänä, kun tein sen unboxausvideon, niin tässähän on kuule, 7:stä on side 5, eli tää on sen verran pitkätä. Tää on SCAV, Constant Angle Velocity, tää viimeinen puoli tässä. Ja oliko tässä sitten vielä extroille oli yksi? Joo, tässä on vielä extra levynä on sitten tää. Eli tässä on ihan sikana levyjä kyllä, että näissähän on tääkin se, että nää painaa jo jonkun verran nää paketit kyllä sit, kun tässä on niin pirusti matskua, että niin kun, joo, ei se ollut tää heiverisen pojan hommaa, toi laserdiski homma, että mullahan oli aikanaan sitten silleen, että mä en tuntenut ketään, jolla olisi ollut laserdisk soiti himassa silloin, kun olin killiä, kun VHS ja haettiin videoaitasta, että nää oli näitä Gorehoundin, tiedätkö, näitä juttuja, mitä sieltä vaan luki näitä, että niinku olis varmaan helvetin siisti saada tommonen, mutta siis nää oli aivan älyttömän kalliita, että siis jos sulla oli ongelmia saada 120 markkaa jotain VHS:ää varten, niin sulla oli varmasti ongelmia sitten saada 300 markkaa laserdiskiä varten, 200, parhaimmillaan 500-1000 markkaa, niin näin. Mutta hei, kato, Kevin Costner, Dances with Wolves, Image Entertainment, widescreen edition, ja tässä on varmastikin taas monta. Tässä on kaksi levyä, side 4 on viimeinen puoli, eli 181 minuuttia saatu mahtuun sitten tällä neljälle eri puolelle, ja kyllähän se sinne mahtuu. Mitä extra featureita tai mitä semmoista crazyä ei tässä näyttäisi oleva. Ja James Bond, fucking Dr. No. Tätä näytinkin tuossa viimeksi tuossa Bond-lähetyksessä, ja näytetään sen uudestaan. Tässä on siisti kansi, mutta miksi ne on pistetty tämmönen niinku tosta äijästä toi Dr. Nousta, niin miksi se on pistetty tommonen ihan vitun paska resoluutioinen tommonen huono kuva tohon niin pilaamaan tää hieno kansitaide sitten, en osaa sanoa. Mutta Connery Classics ja Extended Play, ja tää ei puhu mitään tosta
että olisi widescreen-kuva, mutta en tiedä, lukeeko se edes aina. Mutta tässä ainakin sanotaan isolla Towering Inferno Special Widescreen Edition huippuleffa. Ja niin kuin tosiaankin mammuttielokuva, joka kaipaa sit myös tämmöistä mammuttikantta kyllä niin kuin seurakseen. Kyllä siis niin kuin täytyy oikein avata tää ja näyttää tätä upeeta sisältöä tästä. Oi, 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 siellä on kuule. Faye Dunaway ja Paul fucking Newman ja saakeli Fred Astaire ja mitä kaikkea. Kyllä, kovan tähtikaartin omaava superelokuva kyllä. John Williamsin musiikit ja näin kans on. Joo, jep, 165 minuuttia. Olettaisin näitä kaksi levyä täällä sisällä on sitten jo. Sitten Braveheart, 3 tunnin elokuva. Siinä se on. Widescreen Edition, man. Jep. No niin, CLV:nä 2 levyä sisällä tää kyllä tämän. Ja niin kuin siinä kannessa lukee, niin widescreen edition. Joo, no historiallinen akkuraasi on vähän mitä sattuu, mutta ei se mitään, se on viihdyttävä filmi. Mutta sitten ehkä Jampen parhaita, joko tämä tai Hard Target. Ui, ui, jos tulisi vielä Hard Target jostain hommattua, niin perkele, siitä lentäisi kyllä lentäisi paskat suoraan housuun perseen kautta kyllä, ja niin kuin lentäisi sitten housusta ulos. No joo, Bloodsport, joo, siinä on Warner Home-video, tosi perus, laserdiski, 2,5 laserdiski siinä sitten ja mahtava setti. Ja sitten heti toinen klassikko, Jampe, perkele, Jampe, Cyborg, ei kun Kickboxer. Nämä on näitä vähän halvempia sitten, mä en oikein tykkää näistä, missä on. Tämä on vähän halvan olon, että siellä on toi laserdiskin kuva, niin kuin tuossa, se on vaan niin kuin juliste tuossa sitten, mutta no joo, mennään sillä. Paljon siistimpi on justiin tämä tyyli, että missä on niin kuin menty sillä lailla, niin kuin koko kuva sitten siinä on pistetty, juntattu sillä lailla, että varmasti kaikki näkee, mistä on kyse. Sitten Schwarzenegger-klassikko, oi juman kautta, Total Recall, come on! Come on, Cohagen, you got what you wanted. These people need the air. Come on, these people need the air. Perussetti. Lukeeko täällä widescreenia? En yhtäkkiä enää. Extended play lukee tässä, eli 2 puolella. Tää on melkein 2 tunnin elokuva sitten tämä Total Recall. Ja sitten on, nyt on deluxe. Nyt on deluxe, voi samperi soiko. Schwarzenegger deluxe videscreen version ja tää on kans sisältä niin kun sairaan siisti, kattokaas tänne, siinä on non-stop action ride, Arnold has never been better, ja täällä on varmaankin sitten mitäs täällä sanotaan, chapter stops, joo, 3,5 levy sitten, että löytyy sitten, ja olikos toi sitten 3. puoli sitten tässä vielä niin kun tuolla kavilla sitten. En tiedä, mutta ei se nyt kauheasti ole merkitystä. Voi olla, että en mä näitä nyt sillä lailla kauheasti katsoa, että ehkä jos löytyisi semmoinen leffa, minkä mä tosiaan haluan nähdä, mitä ei ole missään muussa muodossa, ja paras löytyy niin kuin laserdiskillä, mutta on vaikea kyllä miettiä, mikä semmoinen voisi enää nykyään olla, että tämä nyt ei ollut niin, siis tämä oli Jenkeissä se suurin suksee ollut tällä laserdiskiltä. Suomeenhan ei ikinä esimerkiksi tuotu yhtäkään laserdisk, suomeksi tekstitettyä leffaa, että tämä oli rikkaitten herkkua ja Jenkkien herkkua ja täällä sitten kovat keräilijät keräs näitä sitten aikanaan ja kaikki kunnia heille. Tässä on aivan upea kansi kyllä, tässä on ihan sairaan siisti. Deluxe widescreen Collector's Edition näyttäisi olevan tässä. Joo, oi juman kauden. Jumalaare. Oi. Nyt on komia. Komiaa sisälmystä täällä, kyllä. Sitten ihan vitun loistava John McTiernanin elokuva. Eksokki. Hunt for the Red October. Sean Connery. Tässä on sukellusvene kapparina sitten, joka menee sitten loikkaa Venäjältä sitten, tai Neuvostoliitosta USA:han. Joo, tää on näitä harvoja, näitä tämmösiä, mikäs tää kirjailija on, tää John Grisham vai kuka se nyt oli? Tom Clancy siis, joo. Kenen niin kun, leffoista, kenen kirjoista tehtyjä leffoja mä niin kun, jaksan katsoa, siis niin kun, se on jotenkin sellainen. Mä en ole niin kauhean innostunut niistä, mutta joo, hieno julkaisu tässä kyllä kyseessä. Ja nämä on muuten tosi hyvä kuntoisia sitten.
Näitä on. Oi, kun on hupe. Oi, kun on siisti sisälmys tässä. Ai saakeli. Sitten vielä on tässä vielä yksi Sean Connery-filmi. Outland. Elikkä vähän niinku alienin spirituaalinen jatko-osa sitten, että vähän niinku High Noon in the Outer Space. Elikkä Sean Connery on semmoinen kyttä avaruusasemalla, se on joku siellä Jupiterin kuussa tai jotain sillä, ja sitten se selvittää siellä huumekeissiä, ja sitten se tietää, että se on tappajat on tulossa seuraavalla sukkulalla, ja sitten se niinku valmistautuu taisteluun siellä, se koittaa hommata jengiä apuun, mutta kukaan ei oikein halua sitä jengiä, huumejengiä sitten uhrata sitten se, tai uhmata, niin se joutuu yksin sitten taistelemaan näitä kaikkia tyyppejä vastaan, ketä siellä sukulaa tulee. Hyvä leffa ja tyylikäs elokuva, Peter Hyams leffa, ja oliko se tämä vuodelta 81 vai 82, mutta jotain semmoista. Ja sama design tässä kuin Alienissa, että sen takia tätä monesti sanotaan, että Alienin spirituaalinen jatko-osa sitten tämä Outland, kyllä. No niin, toivottavasti nautitte tästä pienestä laserdisk-katsauksesta. Oi. Kiitoksia Arille sinne kotikatsomaan, jos katselet tätä. Hän pisti täältä lahjoituksena tämmösen laitteen. Ja nyt tässäkin taloudessa on sitten semmonen vihdoista viimein vuosin haaveilun jälkeen, kyllä. Mutta ei parane jäädä haaveilemaan, nimittäin tässä mulla on lisää settiä. Niin kuin sanoin aikaisemmin, Aceman ja hänen kaverinsa Seppo kävi täällä käymässä ja toivat sitten kaksi laatikollista unboxattavaksi sitten taas meikäläiselle. Täällä on laserdiskiä, DVD:tä ja Blu-rayta ja nämä otetaan unboxattavaksi ensi lauantaina tällä kanavalla samaan lepakkoaikaan kello 19 live-lähetys. Ja näistä osa menee sitten myös sitten arvottavaksi, joten tule katsomaan, mitä näistä löytyy. Tuskin maltaan odottaa, toivottavasti sinäkään et malta. Ai. Nyt kiitän sinua, että jaksoit katsoa tämän videon kokonaan loppuun tänne asti. Ja toivottavasti katsot siitä seuraavan videon. Ja jos tuli jotain kysyttävää, kommentoitavaa, ihan mitä vaan, pistä tuohon alas. Ja jos haluat painaa tykkää ja tilata kanavan, niin tehdään juuri näin sitten. Ja nauti! Minä kiitän.